Juu. Tietääköhän tää yksi, että mitä hän Skybase? Skybase! Alpha Diamond! Skybase! Nyt se ainakin tietää. Ainakin tietää. Kyllä. Mä jos ei tosta enkosta tiiä, niin... Jes, meitkin tiiä. Mulla on SMG, sillä voi ampua ylhäältä alas. Joo. Mäkin SMG, niin teko on Ossu tekee 50 per osumasta. Joo. Tapetaan kaikki. Laasertaa. Taas on tämä oma alue näin pitkällä. Mä pitää lähteä kohta tekemään. Nyt ei oo niin paljon aikaa kuin nyt aikaisemmassa. Vai pitäis katsoa, että tää vielä menee kerran tälleen pienemmäksi ja sit alkaa tekemään. Ei ku tästä vaan. Okay. Nyt kun meillä on niin paljon tyyppeissä, niin meillä on määrä raksa riittää. Toi ei saada tietää, että sä buildaat. Kumminkin se tiputtaa meitä. Joo. Eikä revaa. Jos muuten... Et se on aika hyvä olla, me ollaan yleisesti vaan tipuja. Se on silleen... Tulkaa alas! Mä oon kaiteissa tipu. Ei tehdä Skypeissa. Se vaan silleen joo. Nyt mä tiputan teidät. Minä määrän mitä tehdä. Paljon raksaa. Aha, tuo Alpha lähti yksin vaelta. Tai saa et... Eikö se on minä? Alpha Demi. Mä beepin jos. Sama. Eikö aha, joo no sitten. Mä en tätä... Mä en lannis päätyy jo. Kyllä tää... Mulla on ainakin niin hyvin rakset. Kyllä tää ainakin hakkaa matskua, että... Mulla on näitä vitsin dekko-granaatteja 6. Kyllä me 4 000 puulla pärjätään. No joo. Todellakin. Älkää lähtekö noin kauas peli. Joo, mä tässä näin avalla chestin ja hakkaan. Raksa. Joo. Ja otan ne granaatteja kantaa mulle seinälosi. Mulla on näitä dekolgranaatteja, Henri 6. Mulla on perus ja seinälosi. Mullakin on seinälosi. Jos löytyis nyt jollekin pandake pasuka. Mulla on pandake. 5 kappaletta. Hyvä. Yes. Ei hitto kun toi mukaan. Paljon täällä matsku. Mulla on fullit puut, 100, tänä on melkein 200 tiiltä ja 144. Tuolla on vielä mun puuta, mä käyn hakkeen nuo puut vielä tuota, niin tuu sitten. Mä otan tää toisen, on nyt. Ei, sit sä vaan ottaa. Hei, mä katon meistä, mä otan. Mä otan nää ranaalit. Ja tän AR. Hei, tuolla on metkit. Varoikaa sitä tyyppiä. Mulla on niinku 3 metkittiä. Juu. Pidän tästä isoon. Nyt mä nyt lähden sinne suuntaan, kun alkaa tulla alue. Ei flopperi. Hei, pitäisikö meillä alkaa tekemään tätä nyt? Kohta. Kohta. Hei, pandakepa sulla. Yes. Hyvä. Laitko sä vai? Mä vaan. Mä dekoit pois. Vai 6 dekoit. Joo, ei noita. No, ei noita kyllä tarvii yhtä mihinkään. Eikä kyllä mini sieltä. Aletaan tossa puolessa väliin tekee tätä. Mä heitän nää mini. Aletaan siitä kohin tekemään tätä juttua. Mä voin tehdä sitä. Joo. Me tullaan siihen, niin... Mä hakkaan metalliin nopea. Ulaat. Nyt kaikki kivet täältä. 300 metallia. Tiiltä yhtä. Mulla on tiiltä 200. Pystyttekö sitä antaa mulle tiiltä ja metallia? Juu,
kun mä voin antaa mun kaikki metallit, elikkä pyöristettynä 300. Joo. Granaatteja, naatteja. Kuvattaa granaatteja. Mä voin ottaa. Sniperi on ihan kohtalaisen hyvä. Jep. Hei, antakaa mulle matskut, nyt lähdetään rakentamaan. Juu, mä annan sulle mun metallit ja tiilet kaikki, koska sulla on tyyli. Saat sä jo Onnilta pullot vai? No nyt on ihan... Oletan, että sulla on puutkin, niin... Mä voin heittää vielä tosta noin. Mä oon niinku aina löytänyt tota... tuolta talolta, niin sen takana tänne pandakepasuun. Hei! Alpha Diamond! Tänne näen! Ei se tuo. Hakkaa taas. Alpha Diamond! Skyways! Hei! Tajuukse! Se ehkä tajus! Se tajus, se tulee! Nyt aderrotta ilman vaan, en tule. Aderrottaisi vaan haukka. Mm? Se tiputtaa jonne! Eikö tulee rava? Tiputtiko se? Vai... Joo, se tiputti. Fuck. Why you drop? Joo, mä oon täällä puussa, se on pikkuinen ongelma, koska mä jos mä nyt... Se ei haluta tehdä Skywaysi. Pystyispä niin toinen kikkaamaan. Revive me, please! Miks se revaa? Ei se revaa, se vaan kantaa mua. Nytkö ainakin MR-matsku revata? Mä otan tos... Ei vittu, mitä se tekee? Pystyks mä ambussua tällä... Käy kantaa ite toi ja ei auta... Noniin. Noniin. Vittu mikä jätkä. Aloitetaan uudestaan Skypein sun tekeminen. No se... Mä käyn riiputtaa Onni. Joo. Se sai kyllä mun kaikki raksat. Hei helikopteri. Hei tuolos... Hei tuolos tuo... Meidän rakentama tuon. Pitäisikö me mennä tuonne? Alpha Diamond, why did you drop? Ei, mennä vaan. Minä käyn nopein riiputtaa Onni. Ota multa ne siitä naatteja, jos sä saat. Alpha Diamond, why? Nyt se miettii, että miksi me mennään tänne, mutta... Rasittava on tuolla. Jep. On niinku ihan pereeseestä. Sillä on nyt mun kolme metkit, niin se veti jo yhden. Siis kaksi. Nyt sillä on kaksi. No niin, let's go. Se kituistaa jätkä. Tulkaa sitten tänne. Hieno, niin mä saan 100 puuta, mutta tässä alussa. Onni, käy, kerkeet sä käydä niillä sun luuteilla? Mulla loppuu, mä kuolen ihan kohta. Ota. Pystyykö teillä ampua sinne asti? Mä menen tohon rajalle asti ja mä lähden ihan heti tota alueelle päin. Niin joo, me kuo. Ei. Mä turvaan. Mulla on yksi metkitti. Me muuten vetäis tormipeliä nyt. No me saatettiin ehkä kuolla, paitsi kun helmetillä toi pandakepasuun. Nyt pitää ihan... Nyt ei saa vettää enää korkeammaksi, nyt pitää mennä vaan tuolla. Aa, joten teette sillä Skybase, no. Niin. On meillä nää pandakepasukat, niin... No nythän meillä on silleen, että te ootte kahdesta siellä alhaalla, mulla on kahdesta täällä ylhäällä. Niin. Mä pidän nopein nää pandakat, jotka jäi yli. Liide metkitti. Mä sain metkitin tästä. Yes. Hyvä. Ja toi... Toi vitun alppa nyt, alppa. Mä ammun sua buildava. Mä täällä vedän metkin. Tuo alppa vaan tuhoa täällä jätki. Tiputtaa meidät ja tuhoa pihui. Niin se vaan halus meidät luutittaa jotain. Minä vielä ylemmäs, koska tää on liian alhaalla. Noin vitun kaukana toi. On. Mä syötään vaan omenoita.
Onks sulla sitä pandakeppä suuka? Mullako? Mitä luulet? Mm. Ei mulla aikaa. Sinne meni mun mit... Onneks mä sain noit omenot. Onks sulla matsu sitä, mitä... Mätkittiin sulle tai jotain? Mulla on yksi pandake. Päästäkö me edes alueelle? En mä tiiä. Te saatatte kuolla. Ai toi heille. Merine. Mulla on pandakepasuuka. Äkkiä. Jos toi vaan lataas. No, tässä ei oo... Jes, pandakei. Mä lysin just pandakei täältä. Se on just ja just, että päästäänkö me. Hyvä. Kyllä me tässä selvitä. Ja tuo on vielä noin kaukana, ei mitään. Jos me päästään tuohon asti, niin ihan... Revaa mut. Toi on hyvä, kun toi nyt lataa. Toi on hyvä, kun nyt toi lataa samalla, kun mä oon kaukis. Hei, pystykö nää ampu pandakepa sulle äkkiä? Joo. Ei. Ei vittu. Tähän tämmöstä... Hypätään äkkiä alas, niin onne hyppää. Onne revaa. Onnerevaa! Ai jaaha! Anna siet sulle me... Joo, ota. Ei vitsi. Matskuti puolast. Onne ota matskunkin riiputti. Ota matskunkin riiputti. Aina sun riiputti. Mä menen puuhun, en mä meekään. Ai kiva, kun mä kuolenkin tänne stormiin. Toi just laittoi pandakin tuohon yhden. Nyt oli kyllä epäonnistunut. Mä katsotaan tätä Alpha Diamondin. Se Alpha Diamond, kun se tippuu. Viustappa. Oltais muuten ehkä.